Niin, no ehkä tulee mieleen, että se ongelma tai se oikea yhteiskunnallinen ongelma, mitä ratkaisee, niin se kannattaa pureutua kunnolla tai että tutkii niitä syitä, mitä sen ongelman takana on. Ja totta, ne käyttäjät tosi, ja sen kohderyhmän niin kuin tosi tarkasti siihen mukaan, mutta myös, että selvittää heidän, niin kuin, että mihin kaikkialle se heidän niin kuin toiminnassa lopulta liittyy se ongelma. Ja että onko se ongelma ylipäänsä olemassa. Joo. Ja mitä tokana tulisi mieleen, niin ei kannata pelästyä sitä, että jos ei osaa heti kaikkea. Tai että, mitä tässä on huomannut, niin ihmiset auttaa kauhean mielellään. Ehkä, niin. Tai ehkä myös siitä johtuen, että jos se ongelma on hyvin yleisesti tunnustettu, niin sitten ihmiset mielellään myös tarjoaa osaamista ja auttaa kyllä. Itsekin pystyy oppimaan ihan sikana uusia asioita, sellaisia, mitä edes tiennyt osaavansa. Ja sitten myös se, mitä pitää ottaa huomioon, on, että kiinnittää huomiota tiimin dynamiikkaan, eikä niinku sivuuta sitä, koska se on, niinku, se on tosi iso merkitys, että ihmisillä on hyvä fiilis työskennellä sen parissa. Niin.